Moro, se on Axaltic taas täällä ja nytten me pelattaisin vähän Survival Gamesia Mindplexissä yksin. Ja skidinä on, Kittinä on Barbarian. Ja toivotaan, että me pystytään tehdä jotain. Ase ja soppaa ja sitten jotain pientä armorin palasta. Ihan nice. Katsotaan tuleeko kukaan takana. No, tuleehan sieltä, mutta ei käy päälle. Hyvä vaan, koska ei se mua todennäköisesti voittaisi, koska OP-kit. Joku on tuolla Iron Chestplateillä. Jos olisi missään mahdollisuus voittaa sitä, niin mä haluaisin sen Iron Chestplatein siltä kerätä omaan taskuuni. Näin, juuri näin. Tätä mä toivoinkin. Sitten varmistetaan vähän, että kukaan ei pääse selkään mennään. Joo, nice. Vähän armoria ja parempaa asettahan sieltä tuli. No, sieltä mut ois saatu kuitenkin ihan semi-OK chestplate, mutta onhan tää ironinen parempi. Paljonkin. Katsotaan, onks pihalla ketään tyyppiä. No ei tossa ole ketään muuta kuin toi yksi tyyppi maassa jonka, mutta siitä mä nyt tiesinkin, että se oli siinä maassa. Toivottavasti tästä ei tule ihan tyylisä jakso, mutta täältä ei täältä löytynytkään tätä tällä kertaa tota ruokaa noista chesteistä. Tai no, mitä noi on noi uunit. Kuitenkin sama asia. Sieltä saadaan kypärä ja parempi ase, koska meillä on toi Barbarian kit, niin sit se ei hidasta meitä, kun me käytetään sitä. Sieltä muuten saatu kultainen chestplate, ruokaa vähän sen ja Bobi, aika nice. Nyt meillä on Bobi ja nuoli ja sitten meillä on ihan älyttömän hyvät armot. Sitten katsotaan taas, ettei kukaan pääse meidän selkään mistään suunnasta. Joo, hyvä juttu. Toivottavasti tästä ei tule ihan tylsää matsia. Mä uskon, että ei tule ihan mitenkään kauhean tylsää. Sieltä saadaan vähän lisää kypäriä. En mä kyllä niillä mitään tee. Ne voisi ihan saman tien jättää vaan sinne, mutta otetaan nyt mukaan, ettei kukaan muu saa. Sieltä saadaan ruokaa ja Bottle of Enchantingia, jotka on ihan hyödyllisiä. Ja sitten taas peruna inviin ja syödään se. Ja sitten tästä näin. Nyt meillä alkaa sovet tarpeeksi hyvä kasipäin taistelee. Mun armot ihan loistavat. Ase ei niin ihan loistava, mutta kuitenkin hyvä. Bobi on nuolia 3 kappaletta. Eiköhän täällä pärjätä aika hyvin. Sitten kun vielä saatais vaan suplydroppi omaksi, niin sit se olisi kyllä aika selvä voitto meille. Mutta tää nyt on kuitenkin ollut aika semi-hyvä matsi jo tähän mennessä. Mulla on jo yksi tappokin näin. Mä en tiedä mistä ihmeestä se on tullut, mutta mulla on kuitenkin yksi tappo jo. Joo. Yritetään nyt jäädä nähdään nyt niin pitkälle kuin voidaan. Se on taidaan missata subdropin. Se on aika varmaa, että mä missaan sen, koska se ei ollut näissä kahdessa paikassa. Se on hyvä, jos menee kahdelle paikalle, niin on silti ei löydä sitä, niin sitten on jo aika varmasti menettänyt sen. Mutta nyt mulla on soppaakin mun invissa, joten mä saan vähän regenat puhuu nyt, kun mä saan jopa käyttääkin sitä vielä. Joo. Enemmän vaan osannut edes käyttää sitä, niin siksi siitä ei ollut paljon mitään hyötyä. Joo, joku kuoli. Jollain on Stone Sword, joo, tosi loistavaa. Ja Supledrop on tuolla. Toivottavasti mun Minecraft ei crashaa, koska Supledrop on aika kovaa kamaa. Siellä on joku random tyyppi, joka vaan haaveilee siitä, että saisi supledropin, mutta ei sillä ole mitään mahdollisuuksia. Täällä on tyypit.
hyvillä kamoilla todennäköisesti kerännyt jo subdropin. Ei ole kukaan vielä kerännyt. Sitten katsotaan nopea, ettei kukaan pääse selkään. Ei pääse. Joo, nice. Nyt mulla on hyvät kamat. Nyt mulla on hyvät armot, mutta huono ase. Eiköhän näillä pärjätä aika hyvin, tää matsi. Tää on oikeesti aika loistava matsi tähän mennessä ollut jo. Sit kun saatais vielä jostain vähän parempi ase, koska tää kivikirves ei ole mikään kovin loistava. Okei, aikaa vielä jäljelle 1,5 minuuttia. Aika huono. Okei, mä katsoin, että tossa olisi ollut jotkut housut maassa, mutta... Mä en olekaan niin tarkkasilmäinen kuin luulin. Nyt kun löytäis player trackerin, niin se olisi aika loistavaa. Se olisi aika todella loistavaa. Tullahan mä edes kuvittelen player trackerin löytämisestä. Todennäköisesti kaikki on viety jo. Sit kun nää testit refillaan, niin sit mä saatan saadakin ehkä sellaisen. Joo, missä kaikki tyypit on? Täällä kuolee kauhealla vauhdilla tyyppejä, mutta me ollaan jääty kokonaan fighteista pois. Se yksi tappo, jos mä saan sen Iron Chestplate, se oli ihan hyvä siinä alussa, mutta niin kuin muuten mä oon jäänyt kahdesti tappeluista pois, kun täällä vaan tyyppit kuolee ilman, niin kuin, että mä oon paikalla. Joo. Niin. No, mutta kuitenkin tää on ollut tähän mennessä ainakin ihan hyvä matsi, ja tää on ihan hyvä julkaista YouTubeen jo. Mulla on kuitenkin ihan suht hyvää kamaa. Iron Bullit ja kivikirves. Vielä kun löytäis Enchanting Table, niin sit ois aika OP. Yksi leveli. Mä käyttäisin se ehkä puumiekkaa, että mä saisin siitä paremman kuin kivimiekasta. Sit mulla olisi ehkä jotain mahdollisuuksia voittaa tämä, mutta on mulla nytkin jo aika paljon mahiksia. Sit koitetaan vaan selvitä hengissä, ettei kuolla noihin rajoihin. Ne rajat on aika ärsyttävät. Joo, täällä oli jumipaikka, ei olisi kannattanut ikinä tullakaan koko tänne alas. Olisi pitänyt jäädä vaan spamille, hei, jonnekin. Type DM to start deathmatch. DM. No niin, deathmatch on se startattu. Täällä on 4 muuta tyyppiä. Sit vaan piileskellään, että ei mene tätä hartteita ennen tota deathmatchia. Koska se alkaa tossa 40 sekan päästä. Mä epäilen, että tää tulee menemään hyvin. Tämä matsi. Ainakin tähän mennessä on ollut ihan loistava matsi. Iron Bullit jo. Deathmatch starting in 30 seconds. Hyvä juttu. Nyt kun nuo rajat ei vaan hyökkäisi päälle, niin mä olisin aika hyvässä jamassa tuossa voiton kannalta. Sitten olisiko spamnilla tyyppi? Ei oo, mutta 15 sekkaa, 14, 13. Joo, kyllä mä ehdin. Ei ne rajat tapa mua. 5, 4, 3, 2, 1. No niin, ja alkoi. Sitten nähdään, millaista kamaa tullut. Okei, tuollaista kamaa. Tuo on tuollaista kamaa. Sitten tuolla joku tyyppi, jolla on vähän erilaista kamaa. Mä ammun vaikka tätä. Joo, tol tyypillä on forcefieldi. Oo, mut mä voitin sen silti. Täällä on nää minä ja kaksi muuta tyyppiä. Mä oon nyt ihan lovel, mä en pysty PvP:ttämään ja mä tulen kuolemaan ihan just. Joo, no tästä tulee kuitenkin hyvä matsi, että ei tämä nyt enää huonosti voi mennä. Jahtaako se tyyppi edelleen mua? Jahtaa ja se on ihan mun selässä kiinni. Se on ihan mun selässä kiinni ja nytten mä kuolen. Nyt mä kuolen. Jep. Oliks mulla timanttikin mukaan Invissä?
No mutta GG, tää oli tosi hyvä matsi. Tää tulee julkaisemaan ihan 100% varmasti YouTubeen, koska tää meni ihan loistavasti. Toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa panna sitä tykkäysnappia. Muistakaa kommentoida ja muistakaa erityisesti tilata kanavani. Mun nimi on X-Laatikko, me pelataan Mindplexissä Survival Gamesia ja jos haluatte lisää, niin sanokaa se. Ja eiköhän se sit ois niinku moikkaa.